yrittäjä. Pyöritän mun siskon kanssa tämmöistä kahvilayritystä. Teen tällä hetkellä Hyvinvointialan liitossa vaikuttajaviestinnän hommia. Olin kananpoikana 2016 ja sen jälkeen jäin kanalaan tekemään ihan kanahommia. Mä oon nykyään Petteri Orpon eli valtiovarainministerin EU-asioista vastaava erityisavustaja. Ja olin Ellun kanoilla kananpoikana vielä silloin niin vuonna 2014. Nyt ainakin nyt kun hoidan tämmöisen pienyrityksen viestintää aika paljon itse, niin sieltä sai tietty kauheasti eväitä siihen. Harjoittelija vuosi kyllä avasi niin kuin silmät. Se vaikutti oikeastaan niin kuin tosi käänteentekevästi. Mä huomaan, että mä palaan tosi usein sellaisiin asioihin, mitä me ollaan tehty tai mitä mä tein silloin niin kuin Ellun kanoilla. Mitä tarkoittaa viestintä, mitä on niin kuin kunnon työelämä. Löysi sellaisia taitoja itsestään, mitä ei tiennyt, että edes on. Mä en olisi muuten ikinä löytänyt itseäni semmoisista tilanteista. Mietin aluksi, että se olisi crazy wow, mutta sitten ehkä paremmat sanat olisi, että opettavaisen vauhdikas. Intensiivinen on yksi ihan ehdottomasti. Jännittävä, inspiroiva. Vauhdikas ja superopettavainen. No, tähän pitää aina aluksi sanoa, että niitähän oli lukuisia, satoja, tuhansia, joka päivä. Varmaan se, kun pääsin tekemään sellaista liikuntatapahtumaa, joka oli lopulta ihan jymymenestys. Mieleenpainuvin perjantai-shamppikset. Miten niin kuin samaan aikaan työpaikka voi olla niin kuin todella, niin kuin, että asiat tehdään niin kuin kunnianhimoisesti ihan valtavalla vauhdilla, mutta sitten kuitenkin ihmiset on todella niin kuin lämpimiä. Kyllä se niin kuin yksi sellainen työtehtävä, missä piti saada hankituksi 10 000 beflettiä. Varmaan kaikki siis työkaverit, se mitä niin kuin tapas ihan uskomattoman älykkäitä, hyvin kivoja ihmisiä. Harkkaneksi kannattaa hakea, jos haluaa päästä hyviin hommiin. Ainutlaatuisen työympäristön ja ainutlaatuisten työkavereiden takia. En mä tiedä, miksi ei kannattaisi hakea. Täällä pääsee tekemään tosi monenlaisia hommia ja kanakaverit ja harkkanakaverit on superhauskoja. Siksi kannattaa hakea.